Tämän päivän riippuu katossa. Huomenta. Koron paska. Kas pikku myy. Heitä homo voltti! Sinä vaikutat tyytyväiseltä elämääsi. Minä olenkin. Kotiaskareet on tehty ja aamiaisen jälkeen heittäydyn mattoon. Kuuntelen lintujen laulua ja ehkä torkahdan. Mumivapaalla on samat aatokset. Olkoon vain, mutta minä aion ehtiä ensiksi. Minä autan sinua. Minä kampitan papan. En näekään unta. Hei, pois naamaltani senkin